Bye, thank you, sir. Thank you. Mitäs me mennään? Meidän laukut menee. No, kysyn noita mutiaisilta. Täällä on exit. Älä istu siinä. Mitä? Exit. Doha. Yeah, go straight to the last take right. Doha here. Mentiin väärään.
Mennään siinä toisessa terminaalissa. Kai tää menee, en minä tiedä miten tää. I don't know. Stand behind this light. Onpas hieno. Please stand clear. The doors are opening. Okay. الرجاء الوقوف بعيدا. الأبواب ستفتح. Hold on to the handrail at all times for your own safety. تمسك بمقاومة الرياض في كل الأحوال ضمان سلامتك. Sieltä tulee. Siellä on poliisi minun omaksi. Täällä on ählä meitä. Eikö ei saanut sanoa sille. Tänne vai tonne, en tiedä. Tonne vai tonne? Doha? Doha. Hei, David. Yeah. Niin ei nämä paikalliset ei tee töitä. Ei niiden tarvitse tehdä töitä.
Saanko mennä täällä? Tuollahan me ollaan oltu. Oho, kato sataa vettä. Kato joku rukoilee. Immigration. Ei täällä vessaa ole. Missä? Tuolla. Se on poille. Se on meidän pitää mennä tänne immigreissuun. Täytyy vaan miettiä, että miten tuota... Onko täällä vielä joku? Aha. Ei pikannut vielä. Metro. Hotel Bosses. Onks meillä Hotel Bosses? Ehkä. Onpa siellä lakkistettu. Moskee. ATM on tuolla. Pitäis varmaan ottaa vähän rahaa. Häh?
No vähän. Onko vähän kuuma? Aika kuuma. Oh! Ei mitään, ei pysty. Niin. Ei pysty. Mä otan tästä kuvaa vaan tosta. Kai se tuollakin on. Aldo, joo. Red Line.
ymmärrä. Tres.
travel car. Hello. Yes. We need to go hotel. We have day pass that you can use unlimited.